Mutta hei, millainen ilta on luvassa? Kertokaa vähän. Ei mitään. Ainakin siinä on illassa tulee ainakin meidän 4 omaa ottelijaa ja pari vieras ottelijaa tulee suomalaista kanssa sitten. Ja mielenkiinnon kattaus tulee. Ja pääottelussa on Suomen mestaruus, virallinen Suomen mestaruusmatsi, niin siinä on aika paljon panosta, niin kuin meidän tallillakin. Sitten Kennedy ottaa hyvää norskia vastaan, niin kyllä siinä on jo Kiviniemi ja Rantanen, niin meillä on aika hyvä kattaus. Kertokaa vähän tästä teidän tallista, että milloin se sai alkunsa ja mikä teidän niin kuin tavoite sen suhteen on? No kyllähän se talli ensimmäinen, tämä ideal lähti tässä, kuka tässä mun vieressä seisoo. Kärkien Simpalta ja siitä me sitten lähdettiin suunnittelemaan sitä ja kerättiin tuommoinen tiimi kasaa, valmentajia, Grönruusin Jari ja Rannan Mika ja Kauppisen Sami tuohon mukaan, että ei tässä missään nimessä yksin tätä tehdä, että meillä on hirveän hyvä tiimi ja jokaisen palas me tarvitaan, muuten tämä pettää koko korttitalo. Sitten meillä on hyvin persoonia tuossa nyrkkeilijöinä, niin kuin Samuli, Ivalo ja Kennedy ja Rantasta. Ja sitten meidän harjoituksiin saa kaikki, ketkä haluaa ammattinyrkkeilypariin tulla, niin tulla harjoittelemaan ja näyttää taitoisia ja näyttää omalla työllänsä sen, että haluatko olla ammattinyrkkeilijöitä vai harrastelijoita vai kettutyttöjä. Mites, mitä te katsotte henkilöstä, joka haluaa ammattinyrkkeilijäksi, mitä se vaatii ja millaisen henkilön te suostutte ottamaan? No, kyllähän se vaatii semmoisen nälkäisen innokkaan harjoittelijan, mutta kyllähän se nyt eka pitää katsoa, että päästä varpaisiin, että sopiiko se nyrkkeilyä sille. Että Siippo voi antaa siihen oman kommenttinsa. No kyllä se kaveri pitää olla älykäs, sitten sen pitää olla urheilullinen ja hyvä amatööritausta on tietysti plussaa, jos se on ollut kauan amatöörinä tai liian kauan, jos on ollut, niin sekään ei ole hyvä. Mutta esimerkiksi Suomen mestari on jo hyvä lähtökohta ammattilaisesta. Mä oon ymmärtänyt, että nyrkkeilyliitto on aika paljon etenkin niin kuin amatööri- ja ammattilaisten yhteistyötä hankaloittanut, niin mitä teidän mielestä pitäisi tehdä, että saadaan niin kuin laji nousuun vielä enemmän? No se, että pitäisihän talottaa sieltä hallitukset moni ihmisiä korvasta ulos. Että nehän ei ole nähnyt niin kuin elämää ensinnäkään. Niitä pitäisi enemmän yhdistää ja jutella järkeä näille ihmisille. Että nehän on niin kuin moni puupäitä, jos sanotaan suoraan. Mutta niin kuin, puhu järkeä. Tämä on hyvin yksinkertaista. Aletaan tekemään suoraan puhtaalta pöydältä.